Arvoisa gaalayleisö, niin täällä Aino-areenalla kuin siellä televisioruutujen ääressä. Tästä alkaa todellinen jännitysnäytelmä. Ensimmäinen Miss Suomi kruunattiin jo vuonna 1931. Kauneus on ystävällisyyttä, sydämellisyyttä ja hyvää käytöstä. Kilpailijat ovat mukana kehittyäkseen esiintyjinä, saadakseen itsevarmuutta sekä äänensä kuuluville. Ja nyt suurella kiitollisuudella siirränkin tämän elämäni tärkeimmän soihdun seuraajalleni. Muuttukoon hänenkin elämä yhtä taianomaisella sekä vaikuttavalla tavalla kuin omani. Miss Suomi 2024 on Matilda Virtavuori!